Jaha, te tulitte tänne. Se on Nurmi. Meidän koira pennut tuolla eka kertaa täällä ulkona. Se on Nurmea. Muistatteko te onnitella teidän äitienne tänään? Tänään on äitien päivä. Niin. Totta se eka pennut. Moi! Ei tää mikään vaarallinen paikka. Se on mun kroksi. Se mitä sä söit. Mitäs tää nyt on? Mä en tiedä, että siinä on joku tunneli ilmeisesti. Lisää pentuja. No mitä sanotte? Minkälainen on tää paikka? Mitä sä sanot? Mitä sä sanot tästä paikasta? Haistellaan! Aha, sä taisit tykästi muhu. Te sanotte tästä paikasta? Ootte ihan ihmeessä vai? Mitä sanot? Minkälainen on tää paikka? Eiks oikein hieno? Voi, sä oot suloinen. Ei hätää, ei hätää. Hei, joo. No moi! Ootteks te ihan ihmeessä? Joo. Mikäs paikka tää nyt on? Hei, miksi sä oot mun jalassa? Ui meille! Tervetuloa kohta ruuat. Petu. Haa! Ruokaa! Täällä on ruokaa! Eiks tossa ole kananmunaa? Ei on. Tossa on vielä vettäkin. Nyt ette kannata mennä siitä. Siellä on pinkki ja sinkku. Tuolla. Tyhmiä. Onko Namia? Ruoka maittuu täällä ulkona. Sori, te ette sit muuta tänne. Tyypit on veden päällä. Tuolla on paljon siistimpää kuin täällä. No, kysymysmerkki. Kumpi on siistimpi, täällä vai täällä? Äiti. Ehkä täällä, koska no nyt on alkaa vähän siistimpää. Maittaako ruoka?